とことんできたね。おおやだ。Moro suoksesohdeita tällä, tervetuloa takaisin Heidi Let's Play pariin, osa numero 32 vuorossa tänään. Ja voimakisat on tämän päivän yksi suurista aiheista, samoin kuin tämä käynnissä oleva kalastuksen yhteisötapahtuma, josta me pyrimme myös ottamaan kaiken hyödyn irti. Ja sitten muutenkin niin ihan perusaktiviteettia tällä farmilla on tänään luvassa. Mutta sitä ennen, niin tänään kello 18 alkaen on tarjolla Heyday Live. Se on nykyään vaan kerran kahdessa viikossa, joten tänään jos vaan kerkiätte mitenkä paikan päälle, niin hyvä näin. Jos ette kerkiä, niin mä ehkä tulen jättämään sen striimin YouTubeen, tai ehkä en mä tiedä vielä, riippuu vähän mitä siitä tulee koko striimistä. Mutta kuitenkin siis 18.00 alkaen tällä samaisella kanavalla. Mutta nytten mennään asiaan. Hyväksytään ensin täältä kolme uutta kaveripyyntöä. Rose Farmi, Jolotaimi ja Possula Farmi. Tervetuloa. Ja sitten mennään vaikka ensin nytten aloittelemaan tämmöistä tehtävää. 44 malmia. Mä laskin lyhyellä matematiikalla, että mun työkalut riittävät tällä hetkellä just tasan tähän 44 malmiin. Saattaa tietysti olla, että mä laskin sen väärin. Mutta me huomataan, tai havaitaan se asia kohta. Eli 8 kertaa 3, se on 32. Eikö meillä olisi hemmet, se olisiko riittänyt jopa siihen 320-piseen se. Kun mulla oli yksi dynamiitti enemmän kuin mitä mä luulin. Eli me ei olisi kantanut ottaa se 320. Oltaisi saatu vaan niin 9 pistettä enemmän. Mutta silti ei se maailma kaadu. Tehän tää 311 silti. Ei siitä suurta haittaa ole. Tämä on mun kolmas kisatehtävä näissä voimakisoissa. Se ensimmäinen, mikä mä eilen, oli 320 auttamistehtävä. Sitten toinen oli aika helppo, joku 105-5 tavarakkatehtävä. Eli mä olen ihan suht ok aloittanut nämä kisat. Me ollaan tiiminä viidennellä sijalla. Ihan ok, mutta siinä mielessä kyllä me halutaan kolmen sakkiin päästä, tai kuitenkin vihreän liiga, kun me pitää hemmettiin täällä itsemme hoitaa, eli siis ylöspäin liigatasoissa. Mutta nyt me tehtiin tuosta toi tehtävä. Eli mä olen nyt siis 3-10 ja 7-8-6. Olisi voinut olla 7-9-5, jos mä olisin ottanut ton oikein tehtävän, mutta ei siitä sen enempää. Mennään kalastusalueelle suorittamaan tätä kalastustapahtumaa me eteenpäin. Ja tämä on hyvä lisää nyt Heyday, että tämän tapahtuman ajan tuolla oikealla näkyy tosiaan toi sun tämänhetkinen tilanne. Eli mulla 8 kiloa kautta 15 kiloa, joka ei ole mitenkään hirveän hyvä kyllä toisaalta. Tuolla pääfarmilla mä oon sitten enemmänkin kalastellut kyllä. Mutta se nyt ei tähän tietenkään liity. Meillä on 3 spottia ainoastaan. Ja nyt mä kerron tämmöisen lyhyen tarinan, kiinnostaa se tai ei. Niin on tämmöinen englanninkielinen opettaja kuin Ricky Burnett. Mä katson joskus vuosi pari sitten aktiivisemmin hänen striimiä, nykyään vähän vähemmän. Niin hän silloin sanoo aina, että kannattaa aina käyttää maalaajennus sinne kalastusalueelle. Laajentaa nimenomaan niitä kalastusalueen uusia paikkoja, eikä farmin tai kylän noita alueita. Ja mä olin sitten silleen, että mitäs hemmettiä, että miksi tämmöinen niin kuin olisi juttu. Ja nyt mä ymmärrän kyllä ehdottomasti, että minkä takia on tärkeää, että niitä kalastuspaikkoja on monta, koska sehän nyt tietysti ratkaisee aivan kaikki. Siinä mielessä se niin kuin, jos sulla nyt ei paljon ole täällä farmilla tilaa, niin se ei välttämättä hidasta sun toimintaa siellä farmilla. Kun taas jos sulla ei ole paljon kalastuspaikkoja, niin se hidastaa kyllä huomattavasti sun tehtävää tuolla. Ennen kaikkea tämä spotti, mikä on suoraan tämän kalastustalon tässä edessä, niin tämä on semmoinen, että täältä harmoin tulee mitään hyvää. Niin tähän kannattaa vaan käyttää tämä punainen vie ehdottomasti. Ja sitten tosiaan tämä spotti ja tämä toinen on tosiaan, mikä tulee automaattisesti heti ensimmäitteeksi. Eli tähän mä nyt voin käytetään vaikka tommonen violetti nyt tosta, koska semmosia meillä on 3 kipaletta myös. Ja se totta kai näistä 3 spotista, mitä mulla on, niin se niin sanotus paras spotti on toi, mihin me mennään kohta tämän jälkeen. Aika pieni on ympyrä, saattaa oleva tapahtuma kala. Kala taistelee jonkun verran vastaan, kunhan se nyt vaan pysyisi siinä mulla koukussa siinä. Mä haluaisin tapahtumakala, mä en tainnut semmoista vielä saada tällä farmilla tässä tapahtumassa. Siitä lähdetään, onko se yksilö? Ei. Ei se ole, mutta se on ainakin uusi kala, hopea lohi. Aika hieno kala muuten, 4,8 kiloa. Ja koska tää on uusi kala, niin sehän meinaa timanttia, hyvät katsojat, siinä. 3 kipaletta, ei myös karanimukarpista, kun saatiin toi uusi paino. 3 timanttia, sehän oli hyvä yllätys. Tostakin tulee, oi, timanttien tulo ei voi estää. Mä en olekaan näköjään hetken kattonut tätä. Tämä on melkein tyhjä mun kokire. Punalohi, 2 timanttia, ai hemmetti. Sehän oli hienoa. Nyt jos saataisiin tänne vielä uusi kala. Otetaan kultainen viehe käyttöön. Tämä on hyvin suuri todennäköisyys, joku uusi kala. Tai sitten tämä on joku hemmetin punalohi. Ympyrä on
Kala taistelee sen verran vasta. En tiedä, onko tapahtumakala. Otetaan silti. Kyllä tää ainakin hyvin suurta todennäköisyyttä, kun uusi saattaa olla. Joo, se on tapahtumakala vielä kaiken lisäksi. Se on kuha, 11,1 kiloa. Eli me saatiin toi tapahtumatavoite tosta. Itse mä sanoin se jo äsken. Ja me saadaan tästä yksi timantti ainoastaan, koska se on tuo kevyin yksilö. No silti, ihan hyvä. Se on mulla 3 kirvestä tarjolla, kiitosta. Boksi on lukittu, selvä, elämä jatkuu. Tehdään pyyntö. Antakaa hiukan maitoa, niin mä voin sitten ruokkia no kissani tunnetusti. 27/45. Eli me ollaan tosiaan kalastusalue hoidettu, ja me ollaan hoidettu toi... Se yksi voimakisa tehtävä. Kiitos maidoista. Ja sit seuraavaksi varmaan tehdään ihan perusaktiviteetteja. Käydään vähän koittaa XP-keräämistä muilla farmeilla. Ja kaikkea tämmöstä. Mä vasta tajusin, että kuinka köyhä mä tässä pelissä olen. Mulla ei ole vieläkään esim. Mehupuristinta, joka tuli jo tasolla 26. Eikä mulla ole sulatusuunia, joka tuli tasolla 24. Mä niinku vasta havahduin huomaamaan, että kuinka jäljissä mä niinku olenkin. Mulla on muuten nyt virvotuksia tarjolla sitten, jos jollain on auttamistehtävä. Onko täällä kellään? Tossa on Elevenillä ja tässä on A-luokan farmilla. Onko joku auttamistehtävän tekijä paikalla? Kysymys. Merkki. Niin voisin antaa ne virvotukset sitten hänelle. Kisamenestyksen, paremman kisamenestyksen toivossa. Mulla on 13 timanttia. Se olisi aika iso etu loppujen lopuksi. Sekä tätä farmia että pääfarmia ajatellen. Jos mä saisin 2 timanttia lisää, niin sitten mä saisin Tomin palkattua. Ja mä voisin pyytää siltä hakkuja. Niin noiden kaivostehtävien tekeminen kävis kuin vettä vaan sitten sen jälkeen. Mä lähetän nämä vierailijat pois, koska mua ei kiinnosta myydä näille mitään. Juu ei. Tosiaan olisiko täällä mitään hyvää tavaraa meillä. 51 levelinen pelaaja. Ei oikein onnistu. Sitten Farmer Markie. Tossa. Siinä on virvotuksia. Eikö siellä ollut auttamistehtävää mukaan? Ei siellä kyllä ollut. Ei siellä ollut oikeastaan mitään hyvää nyt tarjolla. Tai semmosia niin kuin nopeita tehtäviä, mitä level 30 tosta vaan tekisi. Mun pitää odottaa varmaan auttamistehtävää. Just ton takia. Se nyt ei ole mikään yllätys. Siinä on ne meidän 2 timanttia, mitä mä just pyysin. Viherpeukalo 3, virvoita 2000. Niin. Mä nyt virvoitin 500. Joo. Mut joka tapauksessa niin aika kova tähän väliin. Eli nyt me voidaan palkkaa Tomi. Siitä. Ja sitten vaan aiku helkkari. Kun tällä tasolla ei ole vielä hakkuja edes avautunut. Se on pieni miinus. Kyllä me silti saadaan nyt ihan kivasti noista lapioista, mutta ei niin hyvä tietenkään ne hakut. Joka tapauksessa, niin siinä oli meidän 15 timanttia ja oikeaan tarkoitukseen ne varmaan meni kuitenkin. Ei siinä mitään. Siinä on meillä jälleen pari virvotusta. Jyri Possu 3 S:llä. Meillä on naapurusto. Itse ei ole naapurusto täynnä. Hänen levelinsä riittää. Me voisi koittaa kutsua tää. Mikä ettei. Koska tuskin se on täällä ollut. Me saatiin tosiaan pyyntömme täytettyä, eli ne 2 viimeisintä meille antoi. Mikä on farmisin nimi? Selvä. Mä voin antaa Oliverille 1 tommosen keksin. Ja sitten täältä puskee taas uutta vierailijaa. Okei. Oikeesti mä haluaisin joskus semmosen asetuksen myös tähän peliin. Mä voisin, jos mä teen sen jatko-osa sille, 10 uutta asiaa, mitkä haluaisin tähän peliin, niin yksi olisi semmonen. Asetus, että haluatko vastaanottaa näitä vierailijoita. Mä en meinaa halua näitä vastaanottaa. Kun ne pyytää niin naurettavan halvalla niitä tavaroita, niistä on myös niin naurettavan vähän XP:tä. Mitä hyötyä niistä on? Ainoa hyöty, mitä niistä on, niin sitten kun on se tapahtuma, että niistä saa tuplakolikot. Mutta niitäkin tulee niin harvoin, että ei se niinku ole ollenkaan hyödyksi. Siinä meillä on 9 lapiota. Eli nyt tähän mä voin aloittaa tämmöistä tehtävää. Eli se antaa meille 36 ja sitten vielä dynamiitti antaa meille yhteensä 38. Mä voin chatissa myös kysyä, että saanko mä vielä paria kaivostyökalua sen lisäksi sitten. Sitten tuli meille ensimmäinen timantti jälleen. Eikö muka tullut? Tulihan mulle timantti äsken. Mä näin ne ihan varmasti. No niin, sieltä tulee vielä 2 kipalletta, selvä. Tuli vaan vähän myöhässä tuonne oikeaan yläkulmaan.
Selvä. 36, 38. Tarvisin... Juu. Tarvisin 8 malmia. Kaivostehtävään. Olisiko jollain pari työkalua. Ei hakkuja. Sulku kiinni. Okei, eli mikä on farmasin nimi on juuri silloin tallilla sitten, kun se striimi tulee. No nää tulee olemaan, tosiaan mä teen 2 viikon välein ainoastaan nykyään striimejä. Mä vähän niinku harvensin sitä, kun mä muutenkin harvensin tätä videorytmiä tällä pääkanavalla. Niin tosiaan nämä striimit tuli tästä tämän kaikki olemaan tämmöisiä 3 tunnin striimejä ainakin lähtökohtaisesti, jos mä nyt niinku sairastu tai mitään tämmöstä. Tai muuten tulee joku meno. Mutta keskiviikko on yleensä mulla semmoinen päivä, että se siihen sopii se striimaus aika hyvin. Mitäs sitten? Popcornin kattila, siinä on meillä ensimmäinen yksilö. Maissia, kiitos. Maitoa, mä otan myös vastaan. Siinä on 50 maitoa meillä. Kiitos tälle kiinalaisyksilölle. Saat, mitä tarvit. Ihan muutama työkalu riittää. Eli 8 malmia. Eli esim. 2 lapioa, tai sitten 2 tynnyriä, 1 dynamiitti, 4 dynamiittia. Mutta älkää hakkuja mulle myykö, koska tosiaan mulla ei ole niitä vielä avautunut. Olen valmiina Nepsun Farmin kojulla. Juu, olen tosiaan. Ja sitten odottelemme työkaluja. Siinä on 2. Kiitos. Tosta. Kiitos. No. Mikä takia se niinku ehdottaa sitä niinku oikolukua? Ja sitten normaalisti se kyllä niinku laittaa sen, mutta kun se oikeasti on niinku tekemässä hyödyllisen oikoluvun, niin itse ei loppujen lopuksi kuitenkaan korjaa sitä. Juu, riitti. Riitti ehdottomasti, jos en ole täysin väärässä matemaattisesti. Eli siinä on ensimmäinen, tossa siis, ja toinen tulee tässä. 46/46. Ja siinä on meillä nyt se 320 kaivos. Tämä mehän nostaa 3 sakkiin. Access HD auttaa tiimiä kerrankin tälläkin farmilla. Viimeksi mä tyrin homma. Mä luulin, niin kun, että mä olin, en ollut osallistumassa kisoihin viime viikolla, koska siis mä pidin viime viikolla kokonaan paussia. Mut mä en tiedä, minkä takia mä olin kisoissa. Pääfarmilla, sillain oli sama, mutta sillain pääfarmilla mä sentään niin kun tiedostin, että mä unohdin vaan niin kuin asettaa itseni pois sieltä. Tällä kakkosfarmilla mä en ymmärrä, että miten hemmetissä niin kuin mä olin mulla kisoissa. Koska mä en ollut viime kisoissakaan, enkä mä sen jälkeen koskenut mihinkään asetuksiin. Se oli mielenkiintoista. Pahoittelen tosiaan siitä, että mä en ollut mitenkään kovin paljon hyödyksi tosiaan viime viikolla. Kun mä vasta tajusin maanantai-aamuna heti sen taukon jälkeen, että helkkari, mikä toi mun kisoissa. Okei, Indigo mulla on vaan 2 valitettavasti. Täältä saa kyllä lisää. Mutta en mä nyt olla tuommoistakaan määrää myymään. Jos mä otin hiukan lisää vielä, niin sit mä voisin ehkä jopa sitten myydäkin. Otetaan tuosta vielä tommonen. No jos mä nyt myynään 12. Noin. Ja meillähän on tuolla kasvamassakin lisää. Varmaan jätetään tää tähän. Kiitos kun katsoit. Jätä tykkäys, tilaa kanava. Ja seuraava Let's Play-jakso on tasa viikon kuluttua. Ja tänään illalla kello 18-21 on Hay Day Live. Näkemiin.